Kissani on vähän tämmönen. Nyt se raapii mu. Älä raavi, ai. Aha. Älä raavi, Neli. Lexa. Tää, mitä? Lexa is your pussy vet. Lexa Mirja märkä. Se raapii mu. Älä raapi mu. Märkä. Met pussy is scratching Lexa. Kyllä. Is it... Miksi tommonen on mahdollista? Mikä niin? Otetaan se, että kun me saa sitä. Hähää. Ei vittu niinku. Mikä tuon tuli? Käppäsin nyt sen, en ei saanut sitä alkukäppiä. Tontsan vitsi tuoki on paras ja ei. Vai mitä haluaa? Voi vittu, onko pakko vetää? Miks se oikeesti haluaa? Kultatki hama. On pakko vetää. Tontsan vitsi. Älä nyt. Kättä viisi. Mä haluan, onks sille tulee pahaa mieli, kun sä sanot mun? Ei. Valtteri juoksi alfalle. Kunnian loukkaus. Minä juoksen. En päässyt pisteen. Tuu mieleen joku vetää kanssa haulikolle, kun Mr. Connie. Ja sillä ihan paskalla haulikolle. Ja vedäis bulldogilla. Mäkin vedän bulldogilla. Se ei vedä. Vittu kun mä... Se vei aina vihaan tätä kenttää, kun tässä kämpitään tuolla yhden. Ja se gay-tyyppi käyttää tai IED-tä. No. Siis, ei ennen kuin tulee meidän spawnista puukuttaa mun usein leikkiä. Hyvä, aloks mennään? Hyvä. Jaha, eipä mennäkään. Jaha, se käsitään. Älä huoli mille, eikö sä mä tapoisin, kun sä kuolit. Onne. Mä näin, mä katoin vähän sun aikaa kilkemmin. Vittu mun ei ole, mä en voi nähdä niinku äijöjä, kun on suoraan mun silmiä ees. Kato, mitä on takasin joo. Vittu 10 sätkomia niille siinä aalla. Nää vihut vaan runkkaa tota... Mikä toi onkaan IED-tä. Nää on kivaa. Siinä oli kaksi. Siinä on IED. Mä vaan vipeelle tän täällä kaikki. Kaikki meistä vettä kaata rallia johonkin päin suuntaan. Haittaa. Ei, se on hauskan näköistä. Vaan sit tää yks commander, joka menee kulmaan kämpin, niin kulmaan kämpin. Miten se... Siis ei tuossa niinku millään järjellä sillä logiikalla voi tappaa tommoista kulmasta niinku. Onks sä Alexa Junkeri? Tää on super. Minu! Tämä on minu! Ei! Alox! Miksi? Ojatko sen super Junkeri? Se oli mun kare. No niin, mutta kun minäkin haluan pelillä, jos on saa kemiin. Laita sen. Mä vihaan sua. Otetaan tää teetä. Miks sä vihaat mua? Se oli mun kare. Mutta mietin nyt sitä, oisit vanhaa. Minä on niin vanha, minä en oo koskaan saanut kemiin. Jaa, haluat saada tappoa kemillä. Ei se haittaa. Ha? Kuitenkin 3 enemmän kuin sinä. Ouuuu! Get served. Näet pommittaako tää pistoolla Markus Kemi? Tarjoiliko haloksi Markan? Kyllä. Kyllä. Tarjoilin. Ei aha. Jaaha. Ja 15. Mistä se liittyy? Ja 15 gunstreak kuutta vaan. Aha. No, oi, jos se olisi niin vittuisin kaikille.
Nappaa se haulauksi tai kaikki tapautuu. Ei mitään! Ho! Okei. Oikin! Joo. Nää oikin niin lasin seinä. Joo, haluatko sä vedät toinen tien? Joo, 8 kuolemaa putkeen. Kyllä, tästä tää lähtee. Terrosta levy ulos ja vaihda peliä. Mihin vaihda? Ei mitään vittua oikeesti, nyt mitään vitun vittua. Oikeesti, ei jumala. Ei istä kenttää ikkaluu. En tiiä. No ei vitun saatana siis vitten! Siis miten tuo oikeet tuo Trinity Rocket vetää? 10 kuolemaa putkeen! Siis haluatko, miten tuo Trinity Rocket oikein toimii, kun se viimeisen panoksen niin painaa pohjaa, se lähtee hurjaa vauhtia alaspäin, niin miten, pystyykö sitä ohjaa enää? Pystyy. Kahta ekaa no, ei voi ohjata. Siis viimeinen ohjattava. Viimeinen, mitä mä yritin ohjata, siis hetkinen. Kun siellä laittaa, jos se laittaa sen boostin pohjaan, niin voiko sittenkin? Voi, mutta se on hyvin shaky sen jälkeen. No se ei oo kovin shaky, kun minä yritin sen vasemmalle ohjata, kun laitan boostin pohjan, se meni oikealle, vaikka mä painoin oikein. Mä vaan on vasemmalle, että tämä menee oikealle. Minulla ei oo siinä oikein sanaa. Lämpö ohjautuva ja se viimeinen on. Ja ei muuten oo lämpöohjautuva kuin vihollisilla vaan. Ainoastaan vihollisilla ne on lämpöohjautuva. Kun minä katson vihollisen kilkäämmin, kun se käyttää minun Trinity-rakettia, niin hyvin se tähtää vähän sinne päin, niin kyllä osuu suoraan. Kun minä ammun, niin ei osu vaikka tähtää vähän sinne päin. Lähtää itse suoraan ja voisi vaikka vannoa, että osuu, mutta ei. Tää on... Look at that boy! Gay! It's your boy! Saanko kysyä, mitä sä repäsit? Tapoilla. Okei. Okay. Mulla oli 14-1. Ja et antanut minulle sitä yhtä vaikka... Kaksi tappua kevillä. Ja nyt vedit toisen. Onko... Siis oisit ees sen toisen kun antaa minulle. Onko tää reilu? It's your boy! Miten se vittu kun kolmeen bulldogin panosi noin heiltä? Tuppla kemi. Ihan niinku täällä olisi... Ihan niinku... Joo, tuppla kemi. Mulla oli 14-1. 14-1. Ihan nyt täällä olis tummempaa nee. Kuin äskettä. 14-1. Mutta siis onko se niinku toi ihan niinku toisen kemin jälkeen olisi tullut vähän tummempi tässä. No niin, siitä tulee ihan tummempi. Sille. Oikein kemi on paljon tummempi. Eli siis jos me kaikki 50 meitä, jos me kaikki 5 vetäis kemiin, niin tulisiko tästä maailmasta ihan pimiä? Ei, se ei muuta tästä enää tummemmaks tai kontrasti ei puto enempää. Ei täällä mitään kontrastia, kun kirkkautta vaan vähennet, ei täällä mitään kontrastia. Vai etkö sinä tiedä, mikä on kontrasti ja kirkkauden ero sinä senkin... Kemejä pöllivä... Miten se on, miten mä pöllin sen sulta? Se oli mun karessa! Ihan sama, etkö sä muista se yks kerta, kun sä oikeesti pöllit sen minun kemi? Niin, vaikka se ei kyllä ollu minun... Niin, mutta mä sanoisin, kun sä... Ja sait vielä toisen kemin tässä pelissä putket. Onko reilua minua kohtaan, joka ei koskaan eläimään voi saa kemiä? Mietin nyt, minä en koskaan eläissäni voi saada kemiä ja sinä viet minulta ainoat mahdollisuudet siihenkin. No se voit ansaa se uudestaan. Se on reilua. No niin, mietin skuori. Siis. No mitä? No niin, skuori. Nyt on vedetty Bulldog-kemi ja Lynx-kemi. Seuraavaksi PDV-kemi. Ei vittu kolme äijä siinä. Ei. Seuraavaksi PDV-kemi. Nyt mä kulin 600 kertaa sen 8 tappaa loppuun. Vittu mistä? Mistä oli se? Huutan, että siellä voi myyä. Siellä on tavalla kaikkea. Tori. Maksatkaan kukaan tästä 50? Ei. 45 euroa. Tori.fi.